No niin, moro. Tänään on 21. päivä 4.2024. Aloitetaan taas. Munkbore 68 päivää. Fasting 23.1 68 päivää. Blessing of the Energy Centers 68 päivää. Bioenergiset harjoitukset. Ei kahvia 65 päivää. Ei roskaruokaa 68 päivää. Jääkylmiä suihkuja 60 päivää. Joo. Huhhuh. Joo, oli kyllä tosi hauskaa eilen. Huhhuh. Mä en edes muista, että koska mulla on ollut noin hauskaa kuin eilen. Mä tosiaan muista, koska mulla on ollut noin hauskaa kuin eilen. Siellä meni ihan päätyvästi, siellä koko tanssilla se tollainen musiikin tähdissä. Hypin riehuja. Oli kyllä niin hyvä. Tuttu on tehtykin niin hyvä päästä ulos pitkästä aikaa. Mä oon viimeksi ollut olisiko ollut Halloween? Et joo, siitä on hetki vierähtänyt aikaa, kun mä oon viimeksi ollut tuulettomassa ulkona. Tuli kyllä niin hyvä olla. Juttelin paljon ihmisten kanssa erilaisista asioista, oli tosi siistiä, tosi siistiä. Mitä oli hauska huomata myös oli se, että aiemmin se päivä, sen jälkeen kun mä olin ulkona, niin mulla on ollut tosi vetämätön olo. Mä sain energiaa tosta jostain syystä, eli toi introvertti juttu, niin alkaako se niinku liikkumaan pois, että mä en enää olekaan introvertti, vaan mä oon ekstrovertti, koska mä nautin oikeesti siitä tosi paljon, että mä keskustelin ihmisten kanssa eri asioista ja mä saan energiaa siitä. Tää on hauska, kuinka se voi muuttua tolleen. Ja. Sitten no vaikka mä oon nukkunut about 2 tuntia viime yönä, mä valvoin johonkin 6 asti, mä riekuin siellä. 6 asti ja sitten mä kävin syömään aamupalaa ja sen jälkeen mä menin nukkumaan. Se oli hauska kuinka Sitten mä en kauhean hyvin saanut unta, että mä nukuin sen joku pari tuntia ja sitten mä vähän pyörin siinä. Sitten mä nousin ja sitten mentiin laulaa karaoke ja muutkin lauloi siellä, niin mä huusin tai lauloin siinä mukana silleen kovaa ääneen. Sitten mä vedin myös itsekin Lose Yourself, ja totta kai mun partitrikki piti heittää. Niin mä vedin karaokas Lose Yourself, ja. Tuo oli kyllä tosi siisti reissu. Ja mikä parasta. Mä vedin sen vesilinjalla, tai en edes vesilinjalla, vaan elektrolyytti kautta suolavesilinjalla. Se on aika jännä huomata, kuinka tää suolavesi, niin mä sain tästä energiaa jotenkin tosi paljon. Mulla ei niinku energiaa riitti. Mä pomppin siellä hypiriehon porkuille, että mä olin varmaan jossain kamoissa, mutta niinku se on niin hienoa, kuinka jos sä juot vettä, mikä ravitsee sun kehoa. Esim. Jos sanot normivettä, niin elektrolyyttää huuhtoutuu sun kehosta pois. Mutta jos sä juot elektrolyyttivettä, niin niitä mineraaleja ei huuhtoudu pois sun kehosta, kun sä juot vettä, vaan se vesi itse asiassa jopa energisoi sua. Se on aika siisti homma kyllä. Tää suolavesi, tää ei maistu niin hyvälle, mutta tää on parasta mitä voi olla. Koska tää ravitsee sun kehoa paljon paremmin kuin ihan normivesi. Mineraalivesi oikeastaan, ei niinkään suolavesi, vaan mineraalivesi, että siinä on elektrolyyttejä. Että mineraaleja, no suolat on mineraaleja. Niin. Ja magnesiumia, mitä näet nyt on kaliumia, tollaset on kaikki kiva. Mut joo. Sitten kun mä tulin sieltä risteilyltä, niin mä menin hakemaan mun lapset tänne. Mä laitoin ne hetkiset nukkumaan tonne noin. Me ollaan vielä tää päivä täällä ja huomenna mennään sitten sinne
eksän luokse. Siellä ollaan viikko kolmista, kun eksä on ulkomaan reissussa, niin pääsen viettämään lasten kanssa semmoista kunnon laatuaikaa siellä meidän vanhassa kodissa. Mutta joo, mä voisin varmaan, nyt mä kuvaan seuraavaksi tämän englanninkielisen video, ja sitten mä menen nukkumaan, koska mua väsyttää aika paljon, kun mä oon nukkunut aika lailla 2 tuntia viime yönä. Mutta joo, kiitos kun katsoit videon, kaikkea hyvää, pysykää vahvana, Jumalan siunasta ja kaikki kunnia kuuluu Jumalalle. Nähdään parissa asiasta. Moro. Ja huomenna myös itse asiassa treenipäivä, niin pitää senkin takia mennä nukkumaan hyvissä.